joka hakee poikittaisyötöllä Aleksei Morozovia. Väliin pääsee ruotsalaisista Markus Nilsson. Nilsson jättää Huseliukselle. Huselius ampuu ja kiekko pomppii maaliin. Rickard Wallin on mailoineen välissä. Ja kyllä aavistuksen onnekkaalta näyttää Wallinin kannalta tämä osuma. Joka tapauksessa kun vajaa 3 minuuttia taitettu, Ruotsi siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Ehkä puolustavampi sentteri on nyt oikean aikaan oikeassa paikassa, kun Huselius ensin ampuu. Ja kiekko jää yksinkertaisesti pomppimaan ja pyörimään siihen maalin eteen. Ja Wallin pistää komposiittinsa väliin. Kiekko häkkiin. Ruotsi johtaa Venäjää vastaan. Ajaa itse keskelle ja nyt hakee vetopaikkaa Proskin. Ettaa vielä Morozovin mukaan. Ja nyt on Morozovilla tilaa nostaa. Jarantel ampuu. Ampuu menee vähän ohi maalin. Ja uusi paikka tulee Kovalchuk. Ja tämän jälkeen viedään venäläistä Teresenko. Mutta ei saa Venäjä kiekko sisään. Ja sitten tulee tunnille laukaus. Ilja Nikulin tasoittaa ottelun 1-1. Kun 8:04 on avauserää pelaamatta. Ja hirvittävän härdelin Venäjä saa tuohon maalin eteen tämän ylivoiman loppupuolella. Sitten Nikulin, ja tästä nähdään kyllä niin hyvästä kuvakulmasta, kuinka Johan Holmqvist ei maalilla näe yhtään mitään. Laidassa on täysin vapaana juuri siellä Zabrikin, ja veto tulee ja kiekko uppoaa maaliin. Oleg Zabrikin yllättää Johan Holmqvistin pahanpäiväisesti. Ja ruotsalaismaalivahti imuroi tämän venäjäislaukauksen maaliin. Tässä ensin Radulovin loistava avaus, sen jälkeen Zabrikin ranteella ja sinne lörähtää suoraan sanottuna siinä Umark kiekon kanssa. Ja toisella puolella aivan vapaana ruotsalaispelaajista se on Anton Stroman, joka pistää kiekon häkkiin ohi Ilja Brizgalovin. Ja tässä nähdään kuinka tämä tilanne rakentuu. Umark, Stroman ja vähän helposti, no on se kyllä tarkka ja hyvä laukauskin. Brizgalov pudottautuu siinä jäihin ja kiekko aivan yläpesään ja Ruotsi tasoittaa otteluun 2-2. Patrik Berglund nyt kiekon kanssa. Patrik Berglund, joka tähän otteluun istutettiin nelosketjuun Johan Anderssonin ja Niklas Perssonin kanssa. Loistava syöttö ja kiekko sisään. Niklas Persson maalin tekijänä. Ruotsi siirtyy 3-2 johtoon. Ja Patrik Berglund, joka pelasi hienon tulokaskauden St. Louis Bluesissa NHL:ssä, tekee itselleen tilaa ja näkee kuinka Niklas Persson on vapaana Venäjän maalin edessä. Magnus Johansson saa sen verran mailaansa väliin, ettei Kovalchuk päässyt lausumaan. Sitten Kalinin ampuu ja kiekko sisään. Voi että, nyt eivät veskarit kyllä saa kiinni rantapalloakaan, jos sellainen ammuttaisiin sieltä. Ja tässä tulee hidastus osumasta. Sieltä Kalinin ampuu. Eikä Holmqvist saa kyllä tänään kiinni yhtään mitään Ruotsin maalilla. Edessä Kovalchuk, joka pelaa paljon. Kovalchuk itse menee laitaa päin, jää makaamaan ja kiekko häkkiin. Christian Huselius. Merkillinen pelaaja on myös Christian Huselius turnauksessa ollut. On näyttänyt jälleen tässä ottelussa, että ei oikein tiedä mihin päin lähtisi. Nyt saattaa kuitenkin tämän hyökkäyksen loppuun saakka. Ja kiekko ohi Brizgalovin. Päin kenttäpelaajaa, sitten uusi tilanne tulee ja kiekko sisään maalintekijänä Sergei Mosjakin, jonka kisapassi leimattiin tähän turnaukseen. Ja vieläkään ruotsalaispelaajista Johan Andersson ei ole mailaa saanut käteensä ja ottaa vielä kovan laukauksen itseensä. Ei ota enää, vaan Venäjä pistää kiekon häkkiin. Ottaa ensin vastaan siinä Vitali Proskinin kovan laukauksen ja katsokaa suoraan polveen. Tämän jälkeen kiekko pomppaa siitä takaisin Proskinille. Nyt pelaaja Bengt-Åke Gustafsson kovin panoksin. Sinne kiekko maalin eteen ja kuinkas muuten! Ruotsi tasoittaa ottelun ja Huselius on maalin tekijänä. Christian Huselius, hänen illan toinen osumansa. Ja lukemat tasan 5-5. Hänet Radulov ajaa kuitenkin pystyy. Näin kiekko tulee Ilja Kovalchukille. Kovalchuk, joka ratkaisi maailman mestaruuden Venäjälle vuosi sitten. Venäjän laukaus, jatkopaikka ja kiekko häkkiin. Venäjä voittaa ottelun maalin tekijänä Dmitri Kalinin.